Moi! Tää on noin nyt jo 8. yritys, kun mä otan tätä videoa ja tää ei vaan onnistu ja mä en oikeesti osaa olla luonteva tästä kameran edessä tai sit mä rupeen selittää jotain ihan sekavaa. Mut mä yritän vielä, koska mä haluan saada tän tehtyä ja tavallaan siis, niin, en mä tiedä, ei mulla niinku mitään. Mä en oo luvannut kellekään, että mä teen videopostauksen. Mä oon itse asiassa aina sanonut kaikille, että mä en ikinä tuu tekemään. Mä en halua, että mun sätkivä, sekava ulosantini tulee niinku sinne blogiin, että kun mä voin kirjoittaa ja sit se vaikuttaa siltä, että vitsi, mä ihan oikeesti mulla on asiaa ja mä osaan niinku ilmaista itteeni, mut en mä tiedä. Mä halusin kokeilla mun kameraa ja mä halusin kokeilla tätä videopostausta, että tää voi jäädä maailman viimeiseksi tai sit mä innostun tästä tai jotain. En mä tiedä, mut mä haluan nyt tehdä tän, joten yritetään vielä kerran silleen järkevästi. Tosiaan mä kuvaan meidän keittiössä. Täällä pitäisi olla kämpän paras valaistus, mut mä tiedän, että se ei oo. Mut mä en keksi enää yhtään mitään vaikka missä mä voisin kuvata silleen. Et jos mä menen meidän sohvalle istuun, niin sit se valaistus on ihan hirveä. Tai jos mä oon meidän makkarissa, niin siellä taustalla näkyy jotain vaatteita, mutta eihän kannata siivota tietenkään, ei missään tapauksessa. Niin, mitähän mä nyt yritän sanoa? Niin sit mä pyydän vielä anteeksi sitä, että mä teen koko ajan näitä kaikkea ihme-ilmeitä ja huidon käsillä. Ja mä teen sitä ihan oikeesti. Mä teen sitä niin kuin siis kun mä juttelen jonkun ihmisen kanssa, niin mulla on hirveä tarve koko ajan. Mä sähellän, mä hiplaan mun tukkaa, mä hiplaan mun korviksia, mä hiplaan mun naamaa, se on kaikkein pahin, älkää välittäkö siitä. Sit mä väännän mun naamaa ja mä kuulen siitä jatkuvasti, että mulla on ihan outoja ilmeitä. Mun kaverit on siinä, että onko sä pilvessä tai mikä sun ongelma niin on, että miksi mulla on tollasia ilmeitä. Mut sit toisaalta ne on jo tottunut siihen. Mä tiedän, että mulla näyttää hirveästi, että mulla olisi kaksoisleuka, tai ainakin näytti äskeisessä kuvakulmassa. Mä toivon, että se ei näy nyt enää niinku, tai se ei näytä siltä. Mulla ei ihan oikeesti oo. Mä voin sanoa ihan rehellisesti, että mulla ei ole kaksoisleukaa. Koska kuitenkin joku siihen takertuu muuten, jos mä en siitä huomauta. Tällä videolla oli pointti, mut mä hukkaan sen jatkuvasti. Senkin takia mä olen ottanut tästä noin 1 miljoona ottoa. Mut siis pointti on se, että mä kertoisin teille mun hiihtolomasta, joka alkoi eilen, tai no varsinaisesti se alkaa maanantaina, mutta mulla olisi eilen ollut maantiedon tunti ja se peruttiin, koska sen opettajan lapsi meni lääkäriin tai joku muu tällainen ihan ihmeellinen syy, mutta se on musta ihan hyvä. Mun ei tarvinnut mennä kouluun, niin ihan sama. Mulla ei ollut eilen maantietoa, mulla oli eilen vapaa ja mun loma alkoi sit eilen. Mä tuun viettää mun loman kotona. Mä en oo menossa yhtään mihinkään, koska no, mulla on ohjelmaa oikeastaan Valkeakoskella ja sitten toisaalta mua ei huvita lähteä mihinkään. Meiltä kaikki, mut on hylätty yksin kotiin koko lomaksi, mikä on toisaalta hyvä juttu, koska mä oon kaivannut sellaista omaa hiljasta aikaa ja just niin kun mulla ei ole ollut aikaa tehdä näitä videoita, eikä mulla ole oikeastaan ollut aikaa tehdä mitään sellaista niin kun, siis asioita, että joku ei olisi koko ajan selän takana hönkimässä siinä niskaan ja katsomassa, että hei, mitä sä teet ja näin, että ei sellaista voi tehdä, kun joku on tossa koko aika, niin nyt tää on niin oikeastaan ihan ihanaa olla yksin, rauhoittua vähän ja sitten toisaalta tässä olisi niin sellainen teoreettinen mahdollisuus, että kun mulla on lukulomakin ja mä en lue tai mä luen tosi vähän, niin mä lukisin nyt sitten niin tällä lomalla, mä innostuisin lukeen, kun mulla ei ole muutakaan tekemistä, kun mä olen yksin kotona. Mutta siis kyllähän varmaan kaikki tietää, että niin ei tule käymään, vaikka niin pitäisi käydä. Olipas taas sekava selitys. Mut siis kuitenkin. Mä oon ollut varmaan 3 tuntia nyt tässä yksin ja mä vielä nautin tästä, mutta mä varmaan ahdistun vielä jossain vaiheessa, koska tavallaan mä oon silleen hirveän sosiaalinen, että mulla on hirveä tarve koko ajan höpöttää. Mä tiedän, että mä puhun paljon itseksenikin, mutta sitten mulla on hirveä tarve koko ajan niin jakaa kaikille tällaisia juttuja, että mitä mä oon tehnyt tänään ja näin. Ja sit kun tässä ei oo ketään, niin sitten mä alan puhua kameralle tai mä alan tekee jotain muuta tällaista. Niin en mä tiedä, mulle vaan tulee hirveän sellainen mökkihöperö olo, mut mä vielä nautin tästä, joten joo. Niin mä voisin kertoa teille oikeastaan siitä mun viikon ohjelmasta, koska se oli se pointti, miksi mä aloin tekemään tätä videoa tänään juuri.
Vaikka mä oon joka päivä miettinyt, että mä teen tämän videon ja mulla on ollut paljon erilaisia aiheita, mistä mä olisin voinut tehdä videon, niin sit oikeastaan tää oli silleen hyvä, koska jos mä olisin kirjoittanut tämän blogiin niin kuin tekstinä, silleen niin kuin näitä yleisiä jaaritteluja, niin se olisi silleen aika tylsä. Tai että jos mä menisin jonkun blogiin ja sit siellä olisi listat, mitä se tekee hiihtolomalla ja näin, niin ei mua oikeastaan hirveästi kiinnostaisi. Et kun tää on kuitenkin mun eka video, niin joku saattaa jopa katsoa tän. Et näin. En mä tiedä, tää oli taas joku mun ihan oma selitys, mutta mulla on näitä hyvin usein. Nyt huomenna ei oo mitään, huomenna on sunnuntai tosiaan, huomenna ei oo mitään ohjelmaa oikeastaan. Mä saatan käydä mun mumman luona. En mä tiedä, mä en oo miettinyt, mutta tuskin mä teen oikeastaan mitään. Maanantaina mulla on äikän preli esseekoe, siis harjoitellaan esseekoetta. Mä oon ilmoittautunut sinne ja se on vapaaehtoinen, mun ei oo pakko siis tosiaan mennä sinne sit, jos musta tuntuu maanantaina, että mä en pysty. Että mua väsyttää liikaa tai jotain, mutta mä oon kyllä päättänyt, että mä menen, koska se on kuitenkin hyvä tilaisuus päästä harjoittelemaan sitä YO-koetta varten, mikä nyt on parin viikon päästä. En mä tiedä. Silleen mun mielestä essee on mun vahvuus verrattuna siihen aikaisempaan, mikä olisi tekstitaito, mutta kuitenkin mä haluan sen kokeen mennä tekemään, eli jos ei nyt ole ihan mitään hirveetä, että mä en huomenna lähde pilettään tai mitään, hanki jotain vatsatautia, niin kyllä mä maanantaina oikeastaan varmaan oon menossa. Sitten loppuviikko oikeastaan perjantaihin asti, siis tiistai, keskiviikko, torstai. Mä en tiedä mitä mä teen. Mun pitäisi lukea historiaa ja matikkaa, koska YÖ-kokeet painaa hirveästi niskaan, mut mä en tiedä miten siinä käy. Mut mä toivon, että mä saisin edes vähän luettua edes 2 päivänä, niin mä olisin tyytyväinen. Et sit kun mä oon luennut yhtenä päivänä nähdä mun kaveria Nooraa, niin sitten mä haluaisin tosiaankin käyttää sen 1 päivän sit siihen, enkä välttämättä lukea silloin. Hyvä tekosyy taas, mut kuitenkin. Sitten perjantaina mulla on se leikkaus, mistä on ollut aikaisemminkin puhetta tuolla blogissa. Eli siis leikataan jalasta tosiaan se tulehtunut hommeli pois. Mä en tiedä monen aikaan se on. Mä en tiedä kauan siellä menee. Mä en tiedä monelta mä menen sitä. Mä en tiedä koska mä pääsen sieltä pois. Mä tiedän vaan, että se menee se 1 päivä menee siihen. Ja toisaalta mua ahdistaa, kun mä en tiedä. Ja mä saan vasta silloin torstaina tosiaan tietää, kun mä soitan sinne, että miten mun täytyy toimia ja näin. Mä tiedän ainoastaan vaan, mitä rajoituksia mulla on syömisen ja juomisen suhteen. Ja että mulla täytyy olla kyyti ja että mulla täytyy olla aikuinen ihminen täällä valvomassa mua se seuraava yö, koska sen nukutuksen jälkeen seuraava yötä ei saa olla yksin, mutta mä en tiedä oikeasti mitään muuta. Hyvä kun mä tiedän, että mihin mä meen. Mun äiti selitti sen tänään, niin kun, tai siis kun mä puhuin sen kanssa, niin sit se oli vaan sellainen, että joo, no se on sellainen ja sellainen reitti. Ja kyllä mä sen nyt oikeastaan tiedän, mä luulen ainakin tietäväni, mut en mä tiedä. Siis joo, mä toivon, että mä löydän sinne, mutta mä voin lähteä niin aikaisin, että mä löydän. Että mun hiihtoloma loppuu sit siihen, että mut leikataan. Ja mä en nyt vielä edes ole ihan varma, että kenen luo mä meen yöksi tai kuka mun luo tulee silloin. Se järkätään. Mut se nyt siltä lopettaa mun hiihtoloman ja toisaalta mua vähän harmittaa, että se osui hiihtolomalle, koska mä en voi sit suunnitella siihen mitään. Mut sit toisaalta se on ihan hyvä, koska se vaivaa mua se asia ja se haava ja se tulehtunut kohta, niin se on kipeä ja se on tosi vaikea silleen, kun se hankaa vaatteisiin ja näin, niin mä niin kun toivon jo, että mä pääsisin siitä eroon ja että mun ei tarvitsisi niin kun aina miettiä. Tai eihän nyt sitä mietisi silleen, mutta niin kun kuitenkin, jos se koulupäivän aikana tulee vaikka kipeäksi tai jotain, niin kyllä se häiritsee aika paljon mun elämää sit kuitenkin. Niin siinä mielessä on hyvä, että se on nyt tässä lomalla. Oikeastaan mulla ei ollut mitään muuta asiaa kuin muuta kuin, että mä halusin kokeilla tätä videoa ja että mä kerron teille, mitä mä teen nyt tässä lomalla tai nämä mun suunnitelmat. Mut näin. Ja nyt te näitte mun naamaa vähän tälleen livenä, mutta siis kuitenkin tiedätte millainen häseltäjä ja selittäjä ja ilmeilijä mä oikeesti olen, koska kameran edessä kun mä otan hienoja taidekuvia, niin joo, läppä, niin siis sittenhän mä yritän ottaa sellaisen mahdollisimman kauniin prinsessa-ilmeen ja kaikkea, niin
Joo, ei nyt tässä mä yritin ainakin olla ajattelematta sitä ja poseeraamatta, mutta mä tiedän, että mulla on varmaan, siis tää hiusten läpintä ainakin on ihan koko aika, mutta sitä mä teen oikeasti muutenkin. Että silleen.